pikkujunnu oli pudottamassa avauskiekkoa. Ollaan todella tärkeä asia äänellä. Mä tiedän, Jykä, että sä oot tehnyt myöskin paljon PR-työtä tämän todella arvokkaan jutun ympärillä, niin halusit sä haastaa tätä espoolaista yleisöä myöskin käymään tuolla Sylvankojunnu? No joo, kyllähän se, niin se kaikki tutkimustyö, se tarvitsee rahaa. Ja sitten tutkimustyölle ja sillä rahalla saadaan nimenomaan tulevaisuudessa toivottavasti tämäkin sairaus voitettua, että perheet ja nuoret ja vanhemmat ja lapset vois sitten paremmin. Että tärkeä asia äärellä ollaan ja sitten on hyvä joku ropore heittää. Pienistä poroista voi kasvaa isoja jokia. Just näin. Hei, joku kiva pointti vielä tuohon seuraavaan kakkoserään, mitä kannattaa Kiekko Espoon pelistä seurata? No, nyt pitää olla aika fiksu taas tuossa toisessa erässä ja painaa paljon hommia. Hyvä, sit lähdetään painaa hommia. Kiitos Jykä. Ja painetaan hommia myöskin tää erätauko ja nyt koko porukalla lähdetään sitten käymään tuolla klubiaulassa. Sieltä löytyy sylva.ry. ja sulla on mahdollisuus ottaa tukea ja antaa tukesi todella tärkeän asian puolesta. Sylva ry on siis järjestö, joka tukee syöpää sairastuneiden lasten ja heidän läheistensä elämää ja auttaa vaikean asian keskellä. Tällä erätauolla tuttuun tapaan pelataan piirtopeliä ja piirtopeli löytyy Kiekko Espoon applikaatiosta. Käy kirjautumassa sinne käyttäjäksi, tee oma profiili, jos sulta vielä sellainen uupuu. Tuo sovelluksen käyttäminen on täysin ilmaista, mutta nyt on aika lähteä sitten piirtämään. Ei muuta kuin hyvää erätaukoa.